tästä, Katis, mitäs nyt tehdään? Tehdään mustikkajäädykettä. Okay. Se sopii kesään hyvin. Nyt kun me ollaan pikkasen ajoista, niin meillä ei ole kuin pakasten mustikoita, mutta käytetään niitä. Mm. Kesällä käytetään sitten tuoreita. Me tehdään nyt tämmönen, minkä voi nostaa kesäpöytään ilman, että se sulaa heti. Eli käytetään rahkaa, ei käytetä kananmunia. Moni vierastaa niitä kananmunia. Eli nyt meillä on tässä 2,5 desiä vaniljavaahtoa, niin vaahdotetaan tää. Sä voisit sillä aikaa pilkkoa, meillä on mustikkavalkosuklaata. Tavallinen valkosuklaakin tietysti käy, mutta mä nyt löysin tämmöstä mustikkavalkosuklaata, niin se sopii hyvin tähän. Rouhit sen vaan ihan pieneksi. Ihan pieneksi, joo. Ihana tuoksu. No niin, nyt on tää vaniljavaahto vaahdotettu. Eli siis voi käyttää kermaa tai vaniljavaahtoa. Ja sitten nyt meillä on vaniljarahkaa. Näitähän on erilaisia maustettuja. Joo. Eli kaikki niitä voi kokeilla. Tai sitten ihan maustamatontakin rahkaa. Koska tätä seostahan voi sit maustaa miten haluaa. Ja nyt rahka sinne joukkoon. Ja sitten me voitais laittaa jo niitä sun sitä suklaarouhetta. Mustikoita tai mansikoita, mitä Marjo haluaa käyttää, niin maun mukaan. Katsotaan, miten tää värjää. Ei kannata sulatettuja laittaa, vaan vähän kohmeisiin. Kokeillaan ensin tää 200 grammaa. Heitääkö suklaat saman tien sinne? Joo, sä voit laittaa. Jätä pikkasen vaikka koristeeksi. Ja voidaan laittaa vähän vaniljasokeria. Nyt kun noi on molemmat tavallaan maustettuja, toi rahka ja vaniljavaahto, niin tähän ei varmaan tarvii ehkä laittaa sokeria ollenkaan. Joo. Maistelee sit. Eli sitten meillä on tämmöinen jäädykevuoka. Voi käyttää kakkuvuokaa tai sitten tommosia kartonkisiä, mitä kaupassa myydään, kertakäyttöisiä vuokia. Tämä on siitä kiva, että tässä on tämmöinen vaihdettava tämmönen kansi. Se helpottaa sitten kumoamisvaiheessa tätä. Niin kaadetaan tähän jäädykevuokaa tämä seos. Ja laitetaan pakastimeen. Tämä on kiva tämmöinen vierasvara. Voi tehdä vaikka viikkoja aikaisemmin, jos tulee yllärivieraita, niin otetaan pakkasta. Niin, niin. Kaikessa yksinkertaisuudessa on tossa. Tässä. Ai, miten hieno. Pakastimeen, suojataan vähän ja laitetaan pakkaseen. Kauan pakkasessa? Vähintään yön yli. Joo. Joo. Okay. Sitten on tullut jäädyke pakkasesta, mikä sä oot tehnyt jo aiemmin. Joo. Eli mä oon eilen illalla tehnyt tämän ja jäädykehän irtoaa hyvin vuosta niin, että kastellaan vuoren reunoja lämpöisellä vedellä. Okay. Ja sitten kun tämä on rahkajäädyke, niin tämä oikeasti, tämä voi nostaa vaikka puolikin tuntia aikaisemmin, niin ei se sula siitä. Ja sitten kumotaan. Sitten kumotaan. Oi, se on siinä. Näyttää hyvältä. Nyt me voidaan, meillä on tässä vähän pensasmustikoita, niin niitä vaan ripotellaan sinne. Sä voit laittaa vaikka sitä suklaata. Siinä olisi meidän kesäjäädyke valmis. Kiitoksia, Kati. Kiitti. Tämäkin video ja resepti löytyvät osoitteesta voisi.fi/hellapoliisi.